ihan pelkällä volyymilla, sillä että niillä on pääomaa. Sillä että ne pystyvät vaikka dumppaamalla ottamaan markkinat haltuunsa. Tämä nähdään erittäin monella alalla. No, yksi teema, jota olen itse pitänyt paljon esillä omassa kampanjassani, on siirtolaisuus EUn ulkopuolelta EU-alueelle ja toiseksi ihmisten ja työvoiman vapaa liikkuvuus EUn sisällä. Varsinkin tätä ihmisten ja työvoiman vapaata liikkuvuutta on pidetty yhtenä kaikkein tärkeimmistä EUn arvoista. Mutta sitäkin on syytä miettiä, että onko se itseisarvo vai onko sitä enemmän haittaa EU-kansalaisille kuin todellista hyötyä. Esimerkiksi työvoiman vapaa liikkuvuus ei ollut mikään ongelma siinä Euroopan unionissa, johon Suomi liittyi vuonna 1995. Silloin Euroopan unioni oli elintasoltaan suunnilleen samankaltaisten vauraiden länsi-eurooppalaisten maiden muodostama kerho. Tällä hetkellä Euroopan unioniin kuuluu 28 jäsenmaata, joista suurin osa on huomattavasti köyhempiä kuin Suomi. Jos katsotaan, minkälaisia maita on tulossa Euroopan unioniin, minkälaiset maat ovat kiinnostuneita EU-jäsenyydestä, niin tilanne tulee tulevaisuudessa pahenemaan entisestään. Työvoiman vapaa liikkuvuus on johtanut monissa kohdemaissa, kuten Suomessa ja Iso-Britanniassa, laajoihin halpatyövoiman markkinoihin, varsinkin rakennusalalla, monilla palvelusektoreilla. Tällä on monenlaisia ongelmia. Ensinnäkin se tietenkin heijastuu kantaväestön työllisyydessä ja työttömien ihmisten ylläpitäminen on kallista puuhaa. Ja toiseksi, kun meillä kulkee Suomenlahdella syvä elintasokuilu, niin sieltä tulee työmiehiä Helsinkiin, he tuovat eväät mukana Virosta, he vievät palkkansa Viroon, eli se ei päädy Suomessa kulutukseen ja kiertoon. Toisin sanoen, vaikka nämä ihmiset maksaisivat täysin asianmukaisesti veronsa ja muut velvoitteensa Suomeen, niin se kokonaisvaikutus on syvästi negatiivinen Suomen kansantaloudelle. No sitten tähän liittyy tämä viime aikoina paljon puheena ollut sosiaaliturvan avaaminen ulkomaiden kansalaisille ja tulonsiirrot Suomen rajojen ulkopuolelle. 2010 vuodesta lähtien perhe-etuuksia, kuten kotihoidon tukea ja lapsilisiä, on maksettu muiden EU-maiden kansalaisille, ja tämän vuoden alusta niin sanotun yhdistelmälupadirektiivin myötä niitä maksetaan minne tahansa maailmaan, kunhan yksi henkilö, siis perheen jäsen, on Suomessa töissä. Hänen perheensä kotimaassa on suomalaisten perhe-etuuksien piirissä. No, tämä on hyvä esimerkki sellaisesta EU-sääntelystä, joka ei ole ongelma jossain muualla, mutta joka on ongelma Suomessa, koska meillä on hyvin poikkeava sosiaaliturvajärjestelmä Suomessa. Ensinnäkin avokätisyydeltään, mutta myös ihan lainsäädännöllisten perusteidensa osalta. Suomalainenhan on aivan samalla tavalla oikeutettu sen maan sosiaaliturvaan, jossa hän työskentelee, siis toisen EU-maan. Siihen sosiaaliturvaan, johon sen kyseisen maan omat kansalaiset ovat oikeutettuja. Mutta jos sen kyseisen maan omatkaan kansalaiset eivät ole oikeutettuja mihinkään kovin kummoiseen sosiaaliturvaan, niin ei tämä ole mikään ongelma sen maan sosiaaliturvajärjestelmälle, että samat hyvin niukat etuisuudet laajennetaan isompaan ihmisjoukkoon. Suomelle se on kuitenkin edellä mainitusta syystä erittäin suuri kysymys. Tämän yhdistelmälupadirektiivin yhteydessä myös paljastui hyvin karulla tavalla se, miten kuutamolla suomalaiset poliitikot ovat pannessaan täytäntöön EU:sta tulevaa lainsäädäntöohjeistusta eli direktiivejä. Toissapäivänä keskustelin erään nimeltä mainitsemattoman eurovaaleissakin ehdolla olevan keskustan kansanedustajan kanssa, ja hän tuli nykäisemään hihasta käytävällä, että mikä tämä juttu on, että maksetaan ulkomaille perhe-etuuksia. Sanoin, että tämä on yhdistelmälupadirektiivi. Milloin tämmöinen on hyväksytty? Sanoin, että viime marraskuussa, ja sinä äänestit sen puolesta. Vai jaa, voikohan tälle asialle tehdä vielä jotain? Eduskunta, paitsi että se on EU:n kumileimasin tänä päivänä,
niin siellä toimitaan täysin sokkona. Siellä toimitaan virkamiesohjauksessa ja siellä toimitaan puoluekurin voimalla. Yksittäiset kansanedustajat eivät seuraa, mitä siellä tapahtuu. No sitten toinen kysymys, eli siirtolaisuus Välimeren eteläpuolelta. Monilla ihmisillä on se käsitys, että nykyinen siirtolaisvirta Pohjois-Afrikasta Lampedusalle muualle Eurooppaan johtuisi Lähi-idän kriisistä, Syyrian sisällissodasta. Kuitenkin se liikenne tulee todellisuudessa pääasiassa Saharan eteläpuolelta ja ihmisiä ajaa liikkeelle köyhyys, elintason kuilu Euroopan ja Afrikan välillä. Ja tätä köyhyyttä pitää yllä väestöräjähdys. Toisin sanoen, vaikka Eurooppa ottaa vuosittain vastaan etelärannoillaan 500 000 turvapaikanhakijaa, jotka siis eivät ole sanan varsinaisessa merkityksessä pakolaisia, vaan he hakevat turvapaikkaa, koska se on se menettely, jolla Eurooppaan käytännössä nykyään pääsee. Niin tämä ei millään tavalla kompensoi sitä väestön kasvua lähtömaissa, joka ylläpitää köyhyyttä. Eli perusongelman kannalta se ei ole ratkaisu, mutta se aiheuttaa valtavia ongelmia Euroopalle. Ei näitä tarvitse rautalangasta kenellekään vääntää. Me olemme kaikki viimeisen 10 vuoden aikana nähneet, miten Pariisin lähiöt palavat, miten Lontoon, Tukholman, Malmöön, Amsterdamin lähiöt palavat. Ongelma on se, että kun Euroopasta tuottava työ, niin sanotut hanttihommat, karkaavat sinne, missä sitä on halvempaa teettää, eli Aasiaan, toistaiseksi Kiinaan, myöhemmin ehkä jonnekin muualle, niin meillä ei ole enää työmarkkinoilla sellaisia sisäänheittosektoreita kuin oli joskus, jotka saattoivat työllistää suuria määriä kouluttamatonta työvoimaa. Nyt ne ihmiset, joita tänne tulee, ovat pääasiassa kouluttamattomia, usein luku- ja kirjoitustaidottomia, hyvin erilaisista kulttuurista. Näiden ihmisten työllistymisennuste on olematon, paitsi pimeisiin töihin espanjalaisille tomaattiviljelmille, mutta ei tämä voi olla mikään kestävä ratkaisu maahanmuuton aiheuttamiin ongelmiin. Suurin osa päätyy Euroopan suurkaupunkien lähiöihin syrjäytymään. Ja tähän meillä ei ole varaa taloudellisesti, eikä meillä varsinkaan ole varaa tähän yhteiskunnallisesti, yhteiskuntarauhan kannalta. Tämä on myös yksi sellainen sektori, jossa Euroopan unioni tarjoaa työkaluja. Euroopan unioni ei suinkaan ole Suomen kannalta kauttaaltaan mätä tai huono ratkaisu. Sen tehtäviä vain pitäisi rajata nykyisestä ja sen pitäisi keskittyä sellaiseen sektorikohtaiseen yhteistyöhön, joka tuottaa lisäarvoa kaikille jäsenmaille ja tekee sellaisia tehtäviä, joita ei ole järkevää eikä mahdollista toteuttaa kussakin jäsenmaassa erikseen pelkästään kansallisin toimenpitein. Niin kauan kuin meillä on vapaa liikkuvuus, Schengen-alue, ei sisärajavalvontaa, niin me tarvitsemme toimivan ulkorajavalvonnan. Ja tämä on erittäin akuutti kysymys tällä hetkellä Välimerellä. Mitä sille ongelmalle voi tehdä? Periaatteessa peli on menetetty sillä hetkellä, kun se siirtolaisten purtilo irtoaa Pohjois-Afrikan rannasta, koska kaikki ymmärtävät, että eihän ihmisiä voi upottaa Välimereen, eikä näin pidä tehdä. Ja siinä vaiheessa, kun he tulevat Italiaan tai Espanjaan tai Kreikkaan, niin heitä ei käytännössä voi palauttaa mihinkään, koska ei tiedetä, mistä he tulevat, eikä mikään maa ota heitä vastaan. Eli se ongelma täytyy ratkaista Välimeren eteläpuolella. Tässä pitäisi kehittää yhteistyötä kauttakulkumaiden kanssa, eli Pohjois-Afrikan maiden kanssa, koska siellä tästä kauttakulkuliikenteestä on tullut elinkeino, merkittävä elinkeino ihmissalakuljettajille. Jokainen ymmärtää, että jos tänne matkustetaan Keski-Afrikasta tai Eritreasta tai Somaliasta, niin se matka ei todellakaan ole ilmainen, eikä kukaan järjestä näitä matkoja hyvästä tahdosta ja ihmisiä auttaakseen. Eräs kehitysyhteistyökonsultti kirjoitti taannoin Helsingin Sanomissa omia laskelmiaan siitä, että sillä rahalla, jonka pelkästään Pohjoismaat käyttävät maahanmuuttajien aiheuttamiin kustannuksiin, voitaisiin järjestää asiallinen majoitus ja ruokahuolto kaikille niille 7 miljoonalle ihmiselle, jotka tällä hetkellä ovat maailman pakolaisleireillä kriisialueiden
välittömässä läheisyydessä. Ja minun mielestäni tämä on se pitkän tähtäyksen ratkaisu, johon niin pitäisi siirtyä tästä